Mihinkä se ollaan matkalla? Minä. Honkajoella. Mihkä? Honkajoella. Miksi? Testaamaan. Koska siellä on kisa. Ensi viikolla. Joo, eli viikon päästä kisa, niin käydään testaamassa. Miltäs tuntui käydä radalla? Hyvältä. Kuinka kävi? Pyörähdi. Miltä se tuntui? Hyvältä. Kuinkas Viljamilla meni? Hyvin. Onko rata semmonen kuin simulaattorilla? No ei yhtään. Tuntuu ihan erilaiselta. Mutta hyvin suju silti. Joo. Miltä se on tuntunut? Hyvältä. Onko kivaa? Joo. Mä tarviin kokaalin. Mitä? Voitko katsoa kuinka vielä? No voin katsoa. Menitkö ihan täysiä? Joo, siinä alussa. No niin. Viljami. Oliko kiva? Joo. Viljami. Menin siinä alussa ihan täysin. Joo, mä katsoin, että ennen sä oot ollut siinä alamäkeä ennen, niin sä oot jo ylämäen päällä tällä kertaa. Et mä olin silleen, miten sä Venni sinne olisit vedetty? Veditkö Venni viimeisellä testillä niin kovaa kun pääsit? Joo. No hyvä. Moos.